Joo, tässä taas. No, sitä poliitikkoihin kohdistuvaa väkivalta on alkanut tunkea taas Suomeen. Tosin olihan Suomessakin Lapuan liike ja muuta vastaavaa. Tässä oli nyt hieman uutisoitu siitä, että entiseen pääministeri tähän keskustan kansanedustajien Sipilä on nyt kohdistunut vähän väkivallan tekoa, että ja äh, vain nyrkkejä käytetty kai tai muuta. Poliisi ei nyt vielä anna nyt hirmuisesti tietoja, vaan että kansanedustaja ylitti suojateitä, kun vastaan tuli ja löi nyrkein. Joo, eli no, tutkinta alkaa, että nyt selvitellään kai, että mitä tässä nyt oli. Mutta kai ne epäilee vähän poliittista motiivia, tai no, poliitikkoja kohtaan tai muuta vastaavaa. Eli joo, eli tästähän saadaan hauska sotku. Eli no, no, Tilanne on kärjistynyt entisestään sinänsä. Tietysti en tiedä vielä, onko tämä täysin poliittinen, sitä epäillään, niin kuin sanoin ehkä se sitten kannattaa odottaa jonkin aikaa, että poliisi saa vähän selvitettyä, mutta ei tämä nyt ainakaan rauhoita tätä tilannetta. <coughs> Eli tässä ollaan kai edetty siihen tilanteeseen, että iso osa kansasta tämä retoriikka ja tilanne ja olosuhteet, no koronapandemia ei nyt ainakaan auta, ja nämä sulkutilat, ja taloudellista tilannetta, ahdistuneisuutta tai muuta vastaavaa, että ihmiset alkaa, kai vähän, alkaa, alkaa vähän pinna kiristyä sinänsä ja valit lähestyy ja muita vastaavia. Ja no, puolueet käyttää vähän rajimpia metodeja ja näkemyksiä. No, johtuu siitä, että yhteiskunnan tilannekin on vähän muuttunut epävakaammaksi. Ja tulevaisuus näyttää vähän karulta, joten ihmiset kai pyrkii löytämään syyllisiä siihen tai ainakin mielestään syyllisiä. <hah> joten sotkua on tulossa. Eli hemmetin tyhmä veto. Toivottavasti syyllinen saadaan. No, on kiinni saadaan selvitettyä, mitä on, ja sitten antakoon rangaistuksen tässä vaiheessa. Mä en itse asiassa tiedä, onko tässä nyt kansanedustajien terveyteen kohdistuvat hyökkäykset, jotka on ihan niin kuin poliittisessa mielessä tehty, eikö se ole kovemmat rangaistukset sinänsä. Vähän niin kuin poliisin kimppuun käyminen niin on jo murhayritystä tai muuta, jos sitä yritetään, että menee asteita vakavemmaksi. Ehkä se menee siihen. Se katsotaan, miten käy. Toivon mukaan tämä olisi nyt yksittäistapaus ja homman rauhoitus, mutta hieman pelkään tilannetta kyllä. Ja tähän tulee hemmetin kalliiksi. Myös siitä käytännöllisestä syystä, että poliisit joutuu ja no, yleensä viranomaiset joutuvat miettimään niin, meidän täytyy koittaa suojata meidän kansanedustajia, jolloin tarvitaan turvamiehiä ja muita vastaavia. Se taas maksaa ja kuluttaa yhteiskunnan resursseja jo muutenkin. Eli ei nyt kovinkaan hauska juttu tässä vaiheessa. Eli en nyt oikeastaan tiedä, että tämä tilanne on vaan menossa pahempaan suuntaan. Ainakin näyttää siltä ja no, koska olen pyyninen ja pessimistinen, niin aina se voi mennä pahempaan suuntaan. Mä oikeasti pelkään, mitä tästä nyt lähtee seuraamaan tässä vaiheessa. Ja mitä on vuosien varrella nähnyt, aina se menee pahempaan suuntaan. Ja sotku, mikä tästä on tulossa, luultavasti seuraavina vuosina, kun velka ja muu ongelmat lähtee entistä pahemmin käsistä, vaikka toivon mukaan pandemia voitetaan pian, nämä muut ongelmat ei ole karannut mihinkään. Ja ne tulee todennäköisesti pah pahenemaan. Ja kun kansalaiset alkaa uskoa, että demokratialla ei saada tuloksia aikaa, jotkut toiset ihmiset äänestää väärää puolueita, väärää näkemystä tai muuta vastaavaa. Ja no, sitten hommasta tulee sotkusta. Mä muistan sen yhden sarjakuvavitsin. Lainaan sitä tähän, jossa oli sellainen hieno puukkotuppi, jossa oli kolmemallisia puukkoja sinänsä se pikkupoika sitten kysyy vaarilta, että minkä takia tuollaisia puukkoja on. No, tämä pieni puukko, mikä on sellainen, niin kuin sinä et tällä käytän kynsien hoitoon tai muuhun vastaava vähän niin kuin, niin No, ke tai keskikokoinen. No, tällä mä puolen vähän kaikki niin kuin sulle sen puupillin silloin aikana. M Mikäs tuo iso on sitten? No, vaari ottaa sellaisen hemmetin ison veitseisiin ja sanoo, että niin, tällä aikuiset la ratkaisee poliittisia, uskonnollisia ja yhteiskunnallisia asioita. Toivottavasti se ei mene siihen. Mutta alan kyllä hemmetisti jo vähän pelkäämään. Tässä kaikki. Jatku.